käsillä se kanta pois ja sitten väjät suoraan suuhun. Niin. Sitten ruppasin nieleskelemään aika nopeasti varmaan. Niin mä ajattelin. Ei kun 5 sekuntia pitää purjata. Ota aurinkolasit pois. En ota. No suoja. Ai. Sinne meni. Monta pissaa. Tässä paljon ruveta tarpeeksi. Sinne meni. 2. Se kieltä ihan punainen. Nyt on kuitenkin treeni. Aki, jos on semmonen kaljavan paheen tästä. Niin, kun se helpottaa vähän. Se on ruoho. Niin. Number one. Number one. Se on ruoho päätä. No! Ammu papa. Aki, se on ku kaljaa juu. Saa, ei se mitään. Saa siideriäkin. No okei. Ammu papa. Kyynel kuuluu silmistä. Kuola suu. Kuolava. Kidisti kurnu. Ota pisi. Kenen jätkä? Limaa vanaa mennä. Oi, tuli semmonen palanen ulos. Hei, fuskausta. Okei, näyttää vaikka ihmetellä. On kaikki hyvä fiilis. Tässä on vielä 5 jäljellä. Tärisemä kummoja. Vielä 10 minuuttia. Varmaan pahimmat on. Aba baby riipapää. Riipapää. Auttako paljon tuo kädellä heiluttuminen? Varmasti. Purnaako? Joko ollaan voiton puolella? Joo, siinä paketissa. Se on toisen sieltä. Kaikki mitä pelkkää tuossa ja Kunnon trippailu. Kato puisto tänne jäljellä. Sinä kuolevaa. Mietitkö parikymmentä tyyppiä pitkin lampea tuolla? Aalto lähtee vasemmalle. Aki, katoppa kameraa ja kerro vähän tunteista. Aki. Aki! Vähän pettuu. Älä pysy äkään. Miltä se maistuu? Kerro. Sinä on kuulemma aivan hyvää kun menet paroa. Kyllä tosi hyvä. Näyttääkin siltä. Vittu miten pahalle kättä on maa.
Nenäkin on märkä. Ota pissää, eikö pissää ole? On hyvä. Isoja tuloksia pistä. Ota pissää. Kyllä olisi pissää sama kuin syö sitä leipää. Eikö se leipä helposti? Kohta närästää. Tai ehkä jo. Onko pahempi kuin eilen? No. Eilen oli 19% gay. Soppa. Mitä? Samalla. Niin se soppa oli eri. Mikä se Soppa oli varmaan sunnuntaina. Aika kokonainen tuommoinen eilen. Nyt kuivat. Eikö se ole niin paras? Ei tossa tirkahtele kunnolla, niin kapsasin. Ja yhdestä märkä. Joka puolelta valloo vettä. Ei varmaan kukaan arvaa, että Silja pidettiin. Tuliko OD:t? Tarina. Tämä on joku opetus. Eikö helpota? Varmaan aika opettavan. Sä oot vitosen, otat toisen perran. Kympi. 20. Ei se enää paljon sen päälle pois. Ai hyvät jo. Alkaa helpot. Oi. No niin. Pasarikin auki. No, ei ollut paha. Ei tunnu missään. No kaikki. Tuntipalkka kun muistan jakso. Kyllä nyt työmiehellä jyskyttää kuitenkin takarää. Tunti palaa. Ei sitä töitä ilman rahaa tee. Katsotaan joku me ohjaa. Haluatko tiedä lissara? Ai jaa, nytkö riittää? Rikas. Se on toi joku 40 tunnin. No ihan uskon enemmän. No niin, no joo. Eilen oli parempi. Siinä on tavallaan 80. That's it. Businessman's lunch. Lyhyt trippi. 15 missä sun. 10 Akadis. No niin, nyt rahat. Joo. Se oli päivän työ oli. Sai kulla töitä. Sai töitä, voi mitä rankkaa on meidän elämä. Leppäälle sun, pitää vähän liikaa. Tuossa oli vähän liikuntaa taas, kohta jaksaa levätä. Afterglow. Toi on aika monen afterglow. Usko pois. Tää minun laukku. Läkkää. Rahat. Moikka. Raiha, anna rahaa. Joo. Joo. Hävis. No. Hyvä. Hienosti. Tässä voit loppuista. 10 €. Ole hyvä. Vaahtopäivä. Ammatissa on paraa, että sä saa palkan heti. Ja arvaa mikä on vielä parempaa. Ei tarvii veroja maksaa. Se, että poltat mentoolisavukkeen siihen perään. Joo. Se viilentää kummasti. Röökiä tseissi. Se viilentää hyvin tuo mentooli. Kohta minä voin kääntyä ammattilaiseksi. Silin Treeni ammattilainen. Tänne. On se videoarvista. Mietin, että kannattaa pistää varmaan kryptot se koneen. Poliistas löytää tuommoisen ja oot johonkin pahoinpitely syytä. Oi vittu!
Pyyhi ne pois! Sori. Vittu tuossakin. Hei, se tulee vähän vallattomasti. No näköjään! Voi saa. Vallattomasti. Ois se ollut tämä pieni? Joo.